Jaha, terve taas. Tämä seuraava video paljastaa tervan valmistuksen salat. Ja löysin tämän tuolta takapuosilta. Puuhun kannattaa nousta tyvestä eikä lattvasta. Ja se varoituksen sana, että älkää kokeilko ainakaan kaupungissa, niin ihan lähinurkissa. Että. Seppo hakkaa halkot. Tästä pitäisi syntyä tervaa tässä jo 3 tuntia hikoiltu ainakin meidän kanssa. Tippuu tuolta mun huononlaisiinkin vähän. Jospa se siitä peristis. Tää on vähän uudempi menetelmä, tää ei oo mikään tervahauta. Otti häntä näköjään tole, että palaviakin kaasuja siinä näköjään on. Pätit ja tällaiset tänne irtoaa ensimmäisten joukossa. Tää muistuttaa aika paljon viinankeittoa, paitsi tässä ei jäähytetä tätä. Tervaa vaan tulee putkesta vähän laiskan perkassa. Jospa se siitä kehittyisi. Nyt on puut vähän eri lailla, eiköhän pötty kuumeni. Ainakin savua tulee, se ei muuta. Valmistuksen sijasta taisi tulla keksittyä puuhiilen valmistus. Nimittäin tervan tuo tällä kertaa jäi aika vaatimattomaksi. Ja tuli jättää vain tuhkan.